voika. Katopa, mulle tuli tämmönen lehti, jossa on ohjeita variksen mettästyksi. Tuos. Olen minä lukenut. Mulle tuli sama lehti. Jaa. No sinä oot tietenkin suunnitellut kaikki jo kotona valmiiksi. Olen minä kattonut täältä. Se on kyllä melko helppo tehdä se koju varsinkin. Huuhkajaa minä jo piirtelin paperilla valmiiksi, että tietää vähän minkä malli ne tulee. Se on kyllä... Tiedätkö näin niitä mittoja siitä? Se on semmonen 70, päälle 70 senttiä, että se saa olla tavallista isompi. Jaa. No, minkälainen koju sitten? Sen voi tehdä tietenkin, että pari metriä, jos tekisi pitkään ja puolitoista leviä, niin sillä mahtuu hyvin kaksi jeppeä heiluma. Ja se saa olla korkeakin tietenkin yli pari metriä. No entä huuhkaja sitten? Mistä puustako ne teet vai? Eikö tyroksista, se on helppo tehdä. Miten se tyroks? Se on sahata ja se on kevyt. Niin se on tietenkin, se on helppo viiä sinne puuhun sitten. Mm. Latvakin kestää sitten paremmin. No, mitä nää panit sitten päälle sitten siihen, että se on oikein maalasit vai? Höyheniä, ne pitää olla ensin liimaa. Ja eikö nostanut metakkaa? Ei. Joo. Ei siinä auta nostella. No siitä tuli hyvän näkön. Tuli ja korvat pitää tehdä pitkät oikeastaan ja semmoiset, että ne tuulessa heiluu. No entä kangas sitten? Se saa olla mieluummin tuulen pitävä. Ettei tule kylmä, jos sattuu tuulemaan. No tässä ei ole sitten muuta, kun lähdetään huomenna aamulla ennen auringon nousua liikenteeseen. Tämä on varmasti hyvä puu. Älä kovin rytistele, ettei kaikki paikkakunnan varekset herää. Joko vedetään? Joo, veemme ylös. Se tietenkin vastaa. Perkele, on se vain kuumaa vielä tuo kaha. Mikä ne nyt? Mitä sulla on leivän päällä? Makkaraa. Onko muuta? Juustoa. Mitä sulla? Ei ole paljon mitään. Näytä. Ylähyvi. Näytä. Ei mitään, pihi. Kyllä on hyvä lohoniekko makkara. Kanta kohta alkaa pölähtää.
Taas päälle lentää. Ei kosu. Ei sattunut ota IT-homma. Älä sitä on, se on Hanni. Mikä homma tämä? Lentokone on joka puolella. Taas syöksy tuolta! Älä ampu! Älä ampu enää, yksi tuli jo alas! Se oli jo toinen kone, eikä yhtään varrestolla vielä saa! Ehtiiköhän tämä varjo aueta? Kyllä se varmasti auki ja nakkaa vai alas! Hyvin tulee! Hyvin aukes, varjo. Lähetä kotiin. Hei, herää! Mitä sä jätkä täällä uneksi? Aivan älytöntä unta näin. Varisäistä. Jaa. Nää saa justiin valmiiksi tekohuhkaja. Mutta mistä saa kangasta, kojua varten? Mulla on jo kangasta. Jaa, ruskia. Niin. Mistä nää tiesit? Mulla on matkassa se huuhkaja. Tuolla eteisessä. Haluatko nähdä? Joo. No.